Viime viikolla mun kaveri Alfredon Suomen matka oli päättymässä, niin mä järkkäsin hänelle tosi kivan viimeisen päivän Helsingissä. Ekana me syötiin lounasta Outrun kahvilassa ja pelattiin Unoa, joka on korttipeli. Sää oli tosi mukava, niin me haettiin Liisa ja vietiin hänet kävelylle. Me kuvattiin Liisan kanssa Rajasaarella ja te näette ne videot ihan kohta. Mun kaveri on Meksikosta ja hän miettii, miten voisi harjoitella suomea kotiin palattua. Niin tässä on idea, jos te olette samassa tilanteessa kuin hän. Actually, if you're like Alfredo and looking for opportunities to practice your Finnish with native speakers, you can book classes on a website called Italki. Even if you're not in Finland, Italki can give you the chance to practice with Finns as if you were. Students often describe my classes as easygoing, making it easy to relax and practice speaking Finnish even if you're feeling nervous. So what do we have on the agenda today? I'm a little bit nervous because I don't want to make mistakes. This week I played Finnish word bingo with some of my students. So can you guess what word I was trying to describe in this clip? Tää sana on lintu. Näitä lintuja on paljon Helsingissä. Ne on aika isoja ja valkoisia. Niiden nokka on keltainen ja niiden jalat on oranssit. Tää lintu on Helsingin korisjoukkueen maskotti. If this looks like something you would want to try, use my code to get €5 off of your very first Italki class. Use the link down in my bio and you can find my teaching calendar as well as all the other Finnish teachers on Italki and their availability too. Okei, takaisin suomen kielen harjoitteluun. Nyt me ollaan koirapuistossa. Tässä on Liisa. Liisa näyttää temppuja. Hyvä. Tassu. Hyvä, Liisa. Nami. Liisa. Istu. Tassu. Hyvä. Ota Nami. Kaveri tuli. Me ollaan nyt rannalla. Täällä mun oikealla puolella on merivettä. Liisa, älä juo sitä. Ja me voidaan kävellä. Me voidaan kävellä rannalla. Liisa, tule. Liisa kävelee vedessä. Tää on saari ja saarella on paljon luontoa. Tässä on ruohoa. Liisa haistaa ruohoa. Hyvä, Liisa. Tässä on lehti. Tää putosi puusta. Vihreä lehti. Liisa haistaa lehteä. Hyvä. Tässä on
keltainen kukka. Ja tän kallion päällä on sammalta. Oho, Liisa. Tää on sammalta. Tuolla takana on puu. Puussa on myös sammalta. Vihreätä sammalta. Sammal on pehmeetä. Tässä Liisan vieressä on kivi. Kiven vieressä ja Liisan tassun alla on puun juuri. Tää on juuri, puun juuri. Hiekassa on koiran tassun jälkiä. Tää on tassu ja tassun jälkiä. Tää on kenkä. Mä voin laittaa ihmisen jalan jäljen tohon hiekkaan. Liisa, haluatko kaivaa? Liisa kaivaa hiekassa. Liisa on nyt tosi likainen. Ei syödä hiekkaa, ei. Nyt juostaan Liisan kanssa. Liisa! Tule! Hyvä! It's a treat.